Oikein mukavaa perjantai-päivää kaikille ja alkavaa viikonloppua myöskin. Ja alkanutta maaliskuuta. Se taitaa olla maaliskuun ensimmäinen päivä. Jos en ihan väärässä nyt ole ja hakoo teillä. Aha. Siellä rupes roksun poksu vähän napostelemaan nappuloita. Ja minä alan napostelemaan kohtapuoliin pizza arrabbiata. Italiamo. Passione italiana. Pizza arrabbiata. Cotta nel forno a legna. Kyllä. Tämähän on grillattua paprikaa, punasipulia ja säilettyä pepperonia sisältävä salamipizza, paistettu puu-uunissa. Saattaa sisältää pieniä määriä kalaa, nilviäisiä, äyriäisiä, kananmunaa, sinappia ja soijaa. Jasso. Vai sillä lailla? Nilviäisiä. Minkäs aikaa tämä saa viettää aikaa tuolla kiertoilmaihmeen syövereissä. Ja Lidlistähän tämä on ostettu. Siinä oli, olisiko ollut tämän lisäksi kahta muunlaista. Kaksi tai kolme muunlaista pizzaa oli vielä. Ja luki, että erää. Elikkä tämä on vaan semmoinen ilmeisestikin yksi erää nyt. En ole koskaan enemmän nimittäin. Ainakaan en muista, että tämmöisiä olisin liiterissä nähnyt. Joo. Kiertoilma uunissa 180 astetta, 10-13 minuuttia. Kunnes pizza on halutun värinen. Kyllä. Katsotaanpas ihan piruuttaan tähän vielä videollekin, että miltä tämä näyttää noin niin kuin ennen kiertoilmaihmeeseen siirtymistä. Pienoinen, hetkoinen, rakkaat channelini seuraajat ja katselijat ja näin päin poikkeen. Jahas, tuo on tämmöinen. Saapas pikkusen siirtelen täällä näitä aineksia niin kuin tasapuolisempaan muotoon. Meinas olla vähän niin kuin yhdellä reunalla kaikki. Semmoinen. Kohtahan se selviää sitten, että minkälainen on tämmöinen pizza arrabbiata vietettyään 10-13 minuuttia kiertoilma uunissa. Semmoiseksi muuttui pizza arrabbiata oltuaan noin 10 minuuttia, ehkä 11, jopa 12kin kiertoilma ihmeen hellässä huomassa. Joo. Siinä on sitten tuttu työkalu. Minä laitan teidät kotvaseksi aikaa tuonne noin
Mä taidan tehdä tällä lailla tässä. Tässä vaan. Tämähän tietenkin olisi voinut tuolla leikkuulaudan päälläkin suorittaa tämän paloittelun. Mutta tällä kertaa tässä näin. Siellä on muuten porukka voittanut ihan mukavasti Platin kasinolle tilinkäynnet tekemässä ja ei nyt mitään varmaankaan elämää mullistavia voittoja ainakaan toistaiseksi, mutta palautetta olen kyllä saanut, että rahoille on tai raha on poikinut lisää rahaa tämän kokeilun myötä. Ja lempipelejä on kyselty, mitkä on minun lempipelejä. Siellä on semmoinen kuin Reactoons. Käykääpäs katsomassa. Reactoons. Tuttavallisemmin pelaajien kesken tunnettuna Gargana. Se on todella hyvä peli. Vähän hankala tälleen selittää, mutta käykää tutustumassa. Siinä täytyy semmosia palkkeja saada täyteen. Ja sit siinä on 4 eri efektiä. Viilto, tuhoaminen, muutos ja luhistuminen. Ja olikohan siinä 6 niitä palkkeja, mitkä täytyy saada täyteen. Ja ne kun saa täyteen, niin sitten sinä pelin kuvaruudun oikeassa, tai ei ihan kuvaruudunkaan, mutta siis tämän itse pelin, mikä näkyy ruudulla, niin sen oikeassa alanurkassa, niin siellä on semmoinen örkki, tämä Garga, mikä pitää saada sieltä purkista pihalle. Siihen kun jonkun aikaa pelailee, niin kyllä siihen hyvin äkkiä pääsee käsiksi kyllä. Ja todella hyvä peli. Ja maksimivoitto siinä taitaa olla... olikohan... Niin, 1500 XP se on, vai paljonkohan se on se maksimivoitto. Eli vaikka jos euron panoksella pelaat, niin se on 1500 €, kun saa ne pinkit. Kertaa 2. Ihan peruspinkit on 750 x ja pinkit kertaa 2 sitten on 1500 x. Ja nehän pystyy saamaan ihan ilman, että se Garga sieltä pöntöstä tulee pihallekaan. Se on mielenkiintoinen peli. Käykääpäs katsomassa ja kokeilemassa, jos haluatte. Siinä on muuten Lidlistä ostettua jalapeno-sausea myöskin. Joo. Maistelemaan. Pizza arrabbiata. Odottakaapas ihan pieni hetki vielä. Mulla on rokinen nimittäin. Rokille tulossa täällä tämmösiä... Ostin semmosia niinku mitään rikkopaloja, kantapaloja, kinkkua. Niin tuossa oli näköjään 20. eilen oli viimeinen myyntipäivä. Tai kun anteeksi tuo käyttöpäivä. Mä olisin myyntipäivä. No, käyttöpäivä, myyntipäivä. Mutta ei se nyt oo tota... tässä yön aikana miksikään mennyt. Niin keitän tuossa sitten... suolia vähän, suolia,
suolaa poikkeen noista pilkkojen eka ihan tuommoista pientä palasta ja sitten kattilan kiehumaan. Ja siitäpä suoproki sitten. Roksu sitten syöpä tällä monta kertaa vielä. No ei tässä kyllä liimin ainakaan nilviäiset maistu. Tässä on rapsakka pohja. On. Salamikin maistuu hyvästi. Täytettä on, sanoisinko, 3/5 arvoisesti, siis täytteet. Hinta 2,5 euroa. Ja siinä oli tosissaan semmoinen, että erää luki hintalapussa. En ainakaan itse muista, että tämmöisiä olisin aikaisemmin nähnyt Liiterissä. Kokonaisarvosanaksi pizza arrabbiatalle. Kyllä se on 3,85/5. Entäpä sitten, kun luirautetaan hieman mild and sour jalapeno kastiketta. Otin muuten tuon, mikä se nyt on, stoppari. Veke tuosta. Saa tulemaan ihan kunnolla. Eihän tuossa ole potkua ollenkaan, mutta on hyvänmakuinen soossi. Joo, tämmönen testi tähän maaliskuun ensimmäiselle päivälle. Pihalla on nätti keli, pikku pakkanen, aurinko paistaa, lähes pilvetön taivas. Ja Roki rupes kyleille. Eikä ne kiehu yli tuolta no kinkun palaset, ei ne vielä tai. Niin. Ja sitten onhan niitä muitakin lempipelejä. Reactoons, sitten Moon Princessa. Donuts. Danger High Voltage. No se vähän riippuu, että mitä peliin tarjoaa. Ja Terminator. Eukko. No semmonen peli ei oo kyllä kuin eukko. No niin, olipa hyvä juttu. Onhan niitä. Mut Reactoons, Karka on kyllä Galen. Galen suosikkipeli on Karka. Garga Gale. Käykäähän. Jos et ole vielä tehneet tiliä Platin Kasinolle, niin ei kun vaan tilin tekemiseen. Siellä on linkki, löytyy kuvauksessa ja talletusta sisuksiin ja ei kun karkailemaan Galen kanssa. Mä oon itse sitä saanut muistaakseni, olisiko ollut 60 tai 80 sentin panoksella sen, ne pinkit. Se taisi maksaa jotain 400-500 euroa. Kyllä. Ai niin! Siinä on minun matkapuhelimeni.
Eikö olekin? Kyllä. Samppa. Samsungi. Kääntöpuolella. Kävin hieman pelikoneita pelailemassa. Enkä tarkoita nyt tuolla nettikasinolla, vaan ihan niin kuin IRL-pelikoneita. 20 sijoituksella. Täytyy siirtää kukkaron nämä setuulit, setelit. No, ei ne nyt ala suoristumaan. 20 150 kumminkin. Et sinällään ihan hyvä reissu. No, menkääpäs nyt sinne. Noin. Noniin, näihin kuvin ja tunnelmiin. Minä toivottelen omastani ja Rokin puolesta erittäin mukavaa viikonloppua kaikille ja maaliskuuta myöskin. Käykähän tosissaan Platin kasinolle tilit pyöräyttelemässä ja ei kun gargailemaan Galen kanssa. Näihin kuvin ja tunnelmiin. Moi! Moi!